Big data on hypetermi, jolla konsultit tekee tiliä tänä päivänä, mutta ei big data täysin kupla ole. Että nykyään prosessoritehojen kasvu on tehnyt mahdolliseksi niin isojen tietomäärien analysoinnin, että semmoista ei esimerkiksi 10 vuotta sitten ollut mahdollista. Big data-myytti, jonka olemme osoittaneet vääräksi, liittyy tuotteisiin. Että me ollaan evaluoitu aika monta tuotetta tässä matkan varrella ja täytyy sanoa, että totuus ei löydy sieltä. Että ei löydy tuotetta, jonka vaan voi asentaa ja siitä homma lähtee niin juohvasti liikkeelle. Pitää olla peukalotuntuma siitä, mitä hakee. Ja se on verottajan ammattitaito, että sulla on semmoinen tuntemus siitä, että mitä analyytiikkaa voidaan hyödyntää ja mitä asioita haetaan. Tämmöiset tahot, jotka pystyy tekemään verosuunnittelua, niitä on analysoitu tuossa. Käytetty semmoinen otos, otettiin läpi ja löydettiin esimerkiksi lisäverokantoon mahdollista, niin 93 miljoonaa euroa etti. Se sitten tuotteistettiin, se tuotteistaminen maksoi 100 000 euroa ja oletusarvo, että nyt se 93 miljoonaa kertyy sieltä jatkuvasti. Tämän tyyppisen me ollaan löydetty tuolta.